vilkas traktorilla farmari nyt ajaa pellollaan. Ja yski ajopelit, nyt me sitä kuunnellaan. Talon poika työtään tekee mielin iloisin. Ja kultaa sä teet auringon kauniisti traktorin. Finski traktor, para traktor. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Ja kultaa sä teet auringon kauniisti traktorin. Nyt torvet soivat metsässä, on ajo alkanut. Ja pellon laitan hirvijahti on jo saapunut. Hyvä pojat, hyvä. Metsästä ja joukkokorvesta kun esiin käy. Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? No ei, eikö näin? Ei. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? Hei, tuolla menee joku! Katos, tää on tonne päin! Mä tähdään sinne! Tuolla noin! No enää nyt, katos, sehän on linja-auto! Oho, olipas hyvä, kun se... Perhe kunnittaa vähän niin kuin me täällä. En mä nähnyt, mutta oli kyllä tietysti, kun sanoit radioa, että nyt se tulee, niin jännä paikka heti. Näkikö Juha? Näitkö? Ehkä näki vilauksen. Näitkö vilaukselta? Hieno juttu. Ei ollut kovin kaukana. Ajo kun lähti liikkeelle, niin alta 100 metriä lähti. Joo. Ai, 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 oh. Ja metsämiehet riemuitsevat, saalis saatiin siis. Hyvä pojat, hyvä pojat. Mut eräs silti noituu, että Johan nyt on hiis. No miten nyt? Nääs onhan saalis tosin iso sekä kopea. Mutta kun sen vasa oli liian nopea. Oh. Hirvi vai ei? Kun sen vasa oli liian nopea. Apua! Apua! Auttakaa! Apua! Apua! Minkä Markku? Tuohon vähän yli. Minkä tulee sitten kaikki? Oliko kiva ajo? Ei. Ei. Ei ollutko timppa hävisen. No niin. Sami. Sami, tee tällä. Ja perälle vaan. Vielä vähän. Vielä vähän. Hyvä.
Esimerkiksi no tämmöset housut, niin ei se, sä tunnet sen niinku tälleen. Se, kyllä sä huomaat, että se osuu, mutta ei se satu. Ei siis, ei siinä oo silleen, ei mennä se jyrkään. Siinä on semmonen tämmönen näin, mutta kaikkia puita ja oksia ja semmoista, niin siitä saa. No niin, hyvä. Ei ollut vissiin tässä yhtä. Jaha. No niin. Hyvin tuli ajo. Kiitoksia. No nyt se onnistu, kun sanottiin kompassin suuntaan, niin osas tulla oikeaan suuntaan. Joo. Aamulla oli taas, kun ei sanottu mitään suuntaan. Niin, aamulla oli tota... Muisteli viimevuotisesta. Aamulla oli tota, vähän oli vielä pilvinen päivä, niin se ei aurinko päästä. Nyt on tuo aurinko vähän. Joo, että... kyllä. Ei, tuolla oli jo kuule aikaisemmin, oli, ennen kuin olitte lähelläkään, niin oli jo tiellä tuolla porukka. Se tulee tälleen väkisi. Riippuu kato sitä maastosta. Joo. Mitenkä meneekö tääkään ihan tasavittainen kakohdasta? Ei niin, ja sitten se kato, se pitäisi kävellä niin jumalattoman hitaasti aina sitten kaikkien. Niin. Siellä aina porukassa on joukossa on nopeampia ja... Sitten on helpompia paikkoja, niin se tulee heti se porrasta. Mutta ei se, kun porukkaa on noin paljon, niin ei se haittaa mitään. Niin silloin kun on harva porukka, ajava porukka, niin sitten se pitäisi tulla niinku tasaisesti. Se ei lähde porrasta. Aamuajolla meillä hajosi etiketju siinä melkein. Joo.